viisas hiiri. Tässä ovat sisareni vitamiini ja kalsium. Hekin ovat hyvin viisaita. Nyt kerromme teille hampaista. Juuri niistä pienistä valkoisista suussa olevista osista. Näytäpäs omasi minulle. Puhumme juuri teille, koska näyttää siltä, että monet lapset eivät pese tarpeeksi hampaitaan. Tiedättehän, mitä tapahtuu, jos hampaita ei pestä tarpeeksi. Ne sairastuvat. Ja se voi olla hyvin vakava juttu. Siksi sisareni ja minä olemme päättäneet tulla yhdessä tänne teidän omaan kouluunne näyttämään, miksi hampaat ovat niin kovin tärkeät. Näemme, että hammas koostuu kahdesta osasta. Valkoisesta yläosasta hampaan kruunusta ja piiloon jäävästä osasta, joka on hampaan juuri. Ikenet suojaavat juuria ja tukevat hampaita. Lapsen hampaalla on pieni juuri, aikuisen hampaalla on suuri juuri. Ne ovat erilaiset, koska aikuisella on suuri suu ja lapsella pieni. Tässä on hampaan ulkokuori. Valkoinen, sileä ja hyvin kiinteä. Sitä sanotaan hammaskiilteeksi. Nyt katsomme hampaan sisäpuolelle. Piirrosten avulla se suljettiin helposti. Tästä vaan sisään ja näin olemme hampaan sisällä. Hupsis! Tämä hammaskiilteen takana oleva osa on hammasluuta. Se on melko kovaa, mutta ei yhtä kovaa kuin hammaskiille. Sen jälkeen löydämme keskeltä hammasta sen ytimen. Ydinosa on pehmeä ja herkkä. Juuri siihen kätkeytyy hampaan elämä. Siinä on pienissä kanavissa kiertävää verta. Ja myös se hermo, joka tekee hampaasta herkän kylmälle, kuumalle ja kivulle. Lasten hampaat tulevat esiin 6 kuukauden ja 3 vuoden välisessä iässä. Ensimmäisiä hampaita kutsutaan maitohampaiksi. Niitä on 10 ylhäällä, 10 alhaalla, 4 etuhammasta, 2 kulmahammasta ja 4 poskihammasta. 6. ikävuoden jälkeen joskus aikaisemmin tai myöhemminkin ne alkavat ensin liikkua ja sen jälkeen pudota pois. Tilalle työntyvät uudet hampaat ovat sen jälkeen lopullisia. Ne on sitten säilytettävä koko elämän ajan. Koko elämän ajan, hyvät ystävät. Noin 7 vuoden iässä keskellä olevat etuhampaat ovat uusiutuneet ja suun takaosan alkaa ilmestyä toinen pari lopullisia poskihampaita. 3. poskihampaat, joita sanotaan myös viisauden hampaiksi, tulevat paikalleen 16-18 ikävuoden paikkeilla. No niin, Kalsi, mistä nyt puhutaan? Totta tosiaan, mehän sovimme, että puhutaan hampaiden vihollisista. Niitä ovat kaikenlaiset pikkueliöt. Niin pienet, ettei näin suurellakaan suurennuslasilla voi niitä nähdä. Nuo pikkueliöt ovatkin hyvin vaarallisia. Niitä kutsutaan bakteereiksi. Juuri ne käyvät hampaiden kimppuun joka päivä ja ilman melua, näkymättömästi. Niiden suurin ilo on asettua hampaan pintaan ja tehdä reikiä niihin. Reikiä! Pelkästään sen vuoksi, että ne osaavat tehdä reikiä hampaisiin, nämä bakteerit voivat olla hyvin vahvoja ja niitä on paljon! Tiedätte varmasti, mitä bakteerit tarvitsevat ollakseen niin vahvoja ja monilukuisia. Sokeria! Kyllä vaan! Bakteerit tarvitsevat paljon sokeria kasvaakseen ja tuottaakseen suuren määrän pikkubakteeria. Mistä ne sitten löytävät sokeria? Pienistä ruoan muruista, jotka jäävät pureskelun jälkeen hampaan. Tuohon. Ja tuohon. Joissakin ruokatarvikkeissa on paljon sokeria. Makeisissa esimerkiksi ja monessa muussa suussa hyvältä maistuvassa syötävässä. Tiedätte kyllä, mitä bakteerit tekevät syötyään kunnolla sokeria. Ne alkavat rikkoa hampaita. Riks! Raks! Ensin ne tekevät pienen röön. Pienen mätäköitän. Se ei vielä koske. Ei vielä! Sen jälkeen, kun ne ovat päässeet hampaan sisään, onkin helppo työ kovertaa hammasta paljon syvemmälle. Ja silloin alkaa tehdä jo reilusti kipeää. Bakteerit pääsevät hampaan keskelle saakka, sisään syvemmälle. Tiedättekö lapset, mitä kaiken tämän estämiseksi pitää tehdä? Totta kai pitää välttää liian paljon makean syömistä aterioiden välillä. Olitteko samaa mieltä? Mutta ennen kaikkea on tärkeää, että harjaa hampaansa säännöllisesti, ainakin 2 kertaa päivässä, aamuin ja illoin. Hyvä harjaus ja hyvä hammastahna. Hyvästi, bakteerit! Huis, pois, pois!
Nyt aion kertoa teille hampaiden ystävistä. Kaikesta siitä, mikä tekee hampaille hyvää. Suojelee niitä ja pitää ne hyvässä kunnossa. Ensimmäinen hampaiden ystävä on hammasharja. Juuri se lakaisee pois ja irrottaa ruoantähteet hampaista. Samalla myös bakteerikertymät, eli plakin hampaiden pinnalla. Hammasharja tuo tahman myös suojaamaan kaikkia hampaita, niin etuhampaita kuin takahampaitakin. Hammasharja on todella hyvä kaveri. Jokaisella tulisi olla oma hammasharja. Katso, että se on aina puhtaana ja hyvässä kunnossa. Kun harjakset alkavat harottaa, tiedät, että harja on kulunut. Pyydä silloin äitiä tai isää hankkimaan uusi vanhan tilalle. Toinen hampaiden ystävä on hammastahna. On hienoa harjata hampaansa hyvältä maistuvalla hammastahnalla. Ennen kaikkea hammastahnassa on oltava fluoria. Vai fluoria? Tiedättekö, mitä fluori on? Halsi, voitko selittää, mitä fluori on? Hyvä on. Sopii, minä yritän. Fluoria on joissakin elintarvikkeissa, kuten kalassa, pinaatissa, kalapuikoissa. Ja totta kai myös hammastahnassa. Miksi sitten hammastahnassa? Koska fluori auttaa vahvistamaan hampaita. Fluorin ansiosta hampaat pystyvät vastustamaan paremmin bakteerien happohyökkäyksiä. Se on siis ystävämme. Mainio ystävä hampaille. Kalsi, hei! Unohdit kaksi muuta! Minäkö unohdin? Mitä sitten? Totta kai, mikä hölmö olikaan. Onhan myös omat vanhemmat. He pyytävät sinua pesemään hyvin hampaasi. Ja sitten on tietysti myös hammaslääkäri. Hän on todellinen hampaiden nerokas ystävä. Hän tutkii kaikki hampaat ja näkee heti, ovatko ne kunnossa. Tässä on tuubi fluoria sisältävä hammastahna. Se on pehmeä ja oikein hyvän makuista. Se on tehty lapsille. Kas vain. Sanotaan, että tuossa ylhäällä olen minä. Kyllä vaan, minähän se olen. Hipeijaa. Hammastahnaa siis käytetään hammasharjan avulla. Uskomatonta, miten tottelematon tämä harja voi olla. Tarvitaan siis hyvä hammasharja. Harja, joka on tehty lasten suuta varten, joten siinä on pieni pää ja pehmeät harjasosat, jotta ne eivät ärsyttäisi ikeniä. Harjassa on pieni pää siksi, että sillä pääsisi helposti käsiksi kaikkiin hampaisiin myös suun takaosaan. Lisäksi tarvitaan varsi, joka pysyy hyvin kädessä. Nytten tekniikkaan. Huomio, katsokaa tarkkaan. Nyt opetan teille oikean tavan harjata hampaita. Katsokaa tätä hammasta. Sen yksi puoli on tässä. Se on ulkopuoli. Sillä on toinenkin puoli, yläosa. Ja vielä yksi puoli, jota ei saa unohtaa, sisäpuoli. Tämä koskeekin sitten kaikkia hampaita, totta kai. Ja nyt se menetelmä kaikkien hampaiden harjaamiseen. Harjaa hampaita sivuttain nykyttämällä, vasemmalle ja oikealle. Ensin alahampaat kielenpuoleisilta pinnoilta ja sitten ylähampaiden sisäpinnat. Ja sitten hampaiden ulkopinnat ja harjaa lopuksi hampaiden purupinnat. Takaa myös ihan kaikki. Harjaa pidetään kunnolla ja tiukasti kädessä. Hampaita ei saa kuitenkaan painaa liian voimakkaasti harjalla. 1, 2, 1, 2. Tehkää edestakaisia lyhyitä liikkeitä. Sivuttain. Näin se käy. Nyt tiedätte jo kaiken, tai melkein kaiken, hampaista. Seuraavaksi voimmekin laulaa yhdessä hiirilaulun. Lauletaan! Me kaikki tiedetään nyt, kuinka tärkeää on, että hampaat näe ilman harjaa jää. Aina kun on syöty, bakteerit on lyöty, hampaat jos vaan oikein hyvin harjataan. On herkku bakteerin, nuo murut sokerin, ja slaimin hampaat lyö sen niin reijät syö. Aina kun on syöty, bakteerit on lyöty, hampaat jos vaan oikein hyvin harjataan. On niille ahdasta kuin hammastahnasta, me fluorit keksittiin ja hampaat suojattiin. Aina kun on syöty, bakteerit on lyöty, hampaat jos vaan oikein hyvin harjataan. Kun mennään nukkumaan, taas hampaat harjaata, ja sama uudelleen taas jälkeen aamuuteen. Aina kun on syöty, bakteerit on lyöty, hampaat jos vaan oikein
taas.